Olen Linda Kumpula, työskentelen työ- ja elinkeinoministeriössä erityisasiantuntijana, vastuualueena ydinjätehuolto. Ajattelin jo lukioaikana, että mä haluan opiskelemaan fysiikkaa. Pääsin silloiseen tekniseen korkeakouluun opiskelemaan ja luin aikani fysiikkaa ja olin kiinnostunut monista aiheista, mutta itse asiassa valitsin silloin tutkijan uraa. Mutta siinä vaiheessa kun väittelin, niin olin jo töissä Posivassa ja ydinjätehuollon parissa. Mulla on sellainen ajatus, että mä haluan auttaa ihmisiä. Ja mulla kesti aika pitkään löytää se tapa, millä auttaa, joka sopii mun persoonaan. Mutta mä oon löytänyt sen ja tää työ vastaa sitä ajatusta. Toki se, että minulla on tekninen tausta, ymmärrän monenlaisia teknisiä asioita, fysiikkaa laajasti, auttaa ymmärtämään niitä haasteita, mitä näillä toiminnanharjoittajilla on joka päivä siinä tekemisessä, että minkälaisia asioita heidän täytyy ratkaista ja mitkä haasteet ovat vaikeimpia kuin toiset. Mutta myöskin näin sen niin, että täytyy ymmärtää sitä yhteiskuntaa, missä eletään, mihin suuntaan ihmiset ajattelee, että yhteiskunta on menossa tai maailma on menossa. Mun mielestä ollaan menossa enemmän semmoiseen yhteistoimintaan eri maiden kanssa pitkällä tähtäimellä. Ja tulevaisuudestahan emme tiedä, että esimerkiksi minkälaisia yhteiskuntia on olemassa vaikka 100 vuoden päästä tai 1000 vuoden päästä. Ja varaudumme sillä tavalla, että tämä yhteiskunta huolehtii niistä jätteistä, joita on myös tuottanut. Että ei jätetä sen tulevan yhteiskunnan vastuulle asioita, vaan hoidamme ne nyt. Ja sillä tavalla, että heidän ei tarvitse edes tietää välttämättä näistä polttoaineista sitten myöhemmin.